Morjesta vaan kaikille, tässä on Eetas Saluri ja totta kai mahtavan videon parissa. Tänään meillä on täällä kaikki Volvon tikkarit. Jee! Eli mä en oo siis ennen maistanut mitään muuta kuin tuolla oranssia ja valkoista. Ja mun suosikki on toi oranssi. Eli aloitetaan sitten liilasta. Pinkki. Ei kun toi toinen on pinkki, niin toi on pinkki. Tää on liila, se on pinkki. Mikä toi toinen on sitä? Se on vaaleantu pinkki. Ei toi on muuten liila, se on vaaleanliila, se on tummen pinkki. Oikeesti? Tää on hyvä, haluatko maistaa? En mä halua. Tää on vadelmaa. En mä kiitos. Muistas, me tämmöis maistaa sitä sisusta, siellä on kaikki se mössö. Niin sen takia, että se menee kauan, koska pitää päästä Se on purastat puolet siitä viime. Mä en pysty, mä haluan, että hampaat tuhoutuu. Mulla on muutenkaan hampaat ihan paskan potkasta. Tää video tulee kestää joku 20 minuuttia. Niin tulee, miten se haittaa. Mä vaan leikkaan kaikki ne, jos mä sillä... Eli periaatteessa tääkin kohta tullaan leikkaa. Okei. Se ei mene tätä tikkaa. No tarviiks sitä sisälmystä maistaa? Tarvii. Se on niinku, sun pitää arvioida ton kremaku ja sen sisuksen Se on maku. kaikista samaa salmiakkia, mitä onko mitään väliä vaikka sitä vai? Eiku onhan siellä, onko siellä eriä vai ei? Mun mielestä kaikista aika sama. Voidaanko mä kattoo jotain YouTubea tästä välillä? Oletella pravea, tuttu tulla. Ai mi vois tulla. Mut sille tää on vähän vaikea kuvaa, ei tos voiko se kuvaa Sä yksin? voit vaan laittaa sitä penkkiä sille, että se osoittaa sua naamaa. Tuu anna paljon mulle. Voit vaan laittaa sitä penkkiä. Tää on niissä. Okei. Sori Eetas, meillä on kato duo hei. Brockars. Rio sit kun on valmis. Joo. Eetas on huono. Eetas on panttimen rannalla. Kärrämä tuo. Itse haluat äkkiä kasvaa. Okei, mä pääsin imee tänne sisuksiin. Näkyykö sitä tässä? Ei oikein tarkenna. Ai hyvä tää kameran laatu. Mä en tiennyt, että tässä on näin hyvä. Tää hypersorkikin saa niin nopea. Mut tää sisälmys sai hyvä. Toi kamera jotenkin on... Sisälmys sai hyvä. Tämmönen... Tää on varmaan, kun mä tykkään tästä kyllä. Niin annetaan tälle vaikka 8 pistettä. Sitten maistetaan vihreätä. Ei. Eli vihreä sitten. Mut sisältö on näköjään pinkki. Tää on vihreä. Se on pinkki. Se on pinkki. Vihreä. Tää on itse asiassa hyvä. No kun ei mulla on kädet käytössä niin. Eli tää pinkki, tää on niinku tosi kirpeä. Eli mä tykkään tää, mut mä tuun takas kun mä pääsin sisälmykseen. Mä pääsin tänne sisälmykseen. Tää niinku sisälmys hyvin imeytyy niinku tän kirpeyden kanssa. Vittu se selittää. Siis mun mielestä on tosi hyvää. Miksi te nauratte? Sä oot kuvannut sen koko keskustelua. Se koos 30 sekkaa, kun olet edes puhuttu tikkarista. Mä en näytä siinä. Ei, mut ei se. Tää imeytyy hyvin tähän niinku kokonaisuuteen. Et tää saa 9. Tää vihreä on tosi hyvä. Onko paremmin varmasti? Onko ajatellaan? 5 kameraa on jälkeen. Sitten keltainen. Tää on vähän tämmösen... Tää on vähän jännän värinen. Tää on vähän niinku tämmönen ruskea melkeinpä. Joo. Siis tää on joten... tää on tosi makea. Noin muut on ollut enemmän semmosia kirpeitä. Mut tää on tämmönen makea niinku. Mikä tää on? On Brawl Stars. Miksi sä pushaa mua? Taas mä pääsin tähän keskikohtaan. Siis tää on jotenkin kovempi kuin nämä muut. Mä en tiedä miksi, onko se tarkoituksella vai onko tää vaan tää tietty. Mut tää maku on tosi hyvä. Jostain silleen makea. Mulla meni paidallekin, oli niin hyvä että mä kuolesin. Tää sisälmys oli jopa vähän pettymys. Tää alkumaku oli tosi hyvä, tää kuori. Mutta sisälmys ei edes oo niin hyvä tähän.
Mut kyllä tää antaa 8, koska antaa 8, koska toi alkumaku oli kuitenkin erinomainen. Sitten... Mihin toi meni? Pinkki. Oho. Tää on tälleen monivärinen. Siinä on... Vittu kun mä menen syyslomalle niin kiva, eikö se ole joku viikon pitkä yöpyllä? Se olisi ollut mun. Ne eikö se koko viroksi viikolla syyslomaksi sinne? No se en koko viikon suhtaisesti 4 päivästä, mut siis voihan sen jälkeen olla. Mäkin on hei ne ekat 4 päivää tuolla Latviassa tai Liettuassa. No me tullaan mukaan. Itse mekin saatetaan mennä Latviaan. Missä Riika on? Riika on niinku Latvian... Niitä... Mikä on? Eikö niin pääkaupunki? Siis totta kai. Siis Joo, on menen sinne. täällä keskellä. Mä menen sinne. Ai jaa, Riika. Tää on tämmönen, tässä on valkos ja pinkki. Aina ne ei sun taakse sille, että se No joo. Pääsin taas tänne keskustaan. Ymmärrät kuinka paljon mä teen damagea, vaikka se nyt saikin. Oh my Tää Okei, no. päällyskoodi ei ollut niin hyvä. Siis oli sille hyvä, mut ei niin hyvä kuin noi muut. Esimerkiksi toi vihreä ja pinkki. Mut ei ollut niin hyvä. Mut sitten sisälmys. Se toi tähän niinku tosi hyvää makua itse asiassa. Eikö maistuu paremmalta kuin noin muiden? Mulle mä olisin tappanut sen. Vittu mikä... Ne on 8,5. Mä kyllä tykkään... Antaa 9,75, tää sisälmys on tosi hyvä. Okei. pallo. Ei! Ai. Sitten on tää valkoinen tai... Tämä. Tätä mä oon ennen syönyt. No pääsin taas tähän keskustaan tekemään tuon pienen reijän, eli pääsin imemään sitä sisälmystä. Ei tässä osaa tälleen. En osaakaan! Hei ennen! Mä en edes osannut sille laittaa tätä sormea ylös. Nykyään mä osaan sen, mä oon vähän keittynyt. Mitä nyt melkein liikuttavaa? Äijä! Mä oon niin keltaiset. Mä oon syönyt mä lähdin videot, eikö nytkin mä syön varmaan 8 tikkaria. No siis tää... No mä tiesin jo miltä toi maistuu. Olen syönyt tätä monesti. Ihan hyvä. Mitä? Entä vaikka? No ei toi mitenkään huonompi kuin noin muut. 7,9. Sitten on musta. Itse ainakin tykkään nimeä kaikkea mustaa. Mutta tää näköjään onkin puoliksi keltainen. Ja paperit tottuu tähän. Alkureaktio, vähän niinku se toinen, oliko se keltainen vai pinkki? Joka mä sanoin, että se on silleen kova, niin tää on sillä samalla tavalla kova. Niinku karkea pinta. Ja pääsin tässä nyt keskustaa. Tää musta oli kyllä ehdottomasti paras kyllä. Mä tykkään tästä. Antaa 9 ja vaikka 0,2. Koska oli erittäin hyvä. Koko kokemus tästä kuoresta lähtien sit loppuun oli semmonen iloinen yllätys siellä perällä. Ja nautin paljon. Sitten on vielä vika. Eli ihan tää oranssi, eikö tää tyli yleisin näin? Mitä hakattaa?